Taas mennään, oikein hyvää päivää kaikille. Hyvät naiset ja herrat, Tommi Matafakin Doki Huhtala. Tänään meitsin kanssa vähän ampumassa kiekkoa, tekemässä muutakin kaikkea kivaa. Tommi, mitä sulle kuuluu näin niinku reenin jälkeen? Vähän hapoilla, mutta muuten ihan hyvää, kiitos. Virtas vastaa siis viimeksän niinku, siis meni ihan perseelleen tavallaan koko homma. Mähän visin 4-0. Ja mä luotan, vaikka äijä on enemmän maalintekijä ja Virtanen on semmonen AV-pelaaja. Mä luotan, että mä voitan. Siinähän luulet. No niin, katsotaan, lähdetään liikkeelle. Eli homma nimi. Alkuun otetaan vetoskaba, jossa meidän pitää osua tommosia kivan näköisiä hokikornerin neljöihin. Ja molemmilla on yhteensä 8 yritystä, eli 8 kiekkoa, eli maksimipisteet on 8. Katsotaan miten käy. Tommi, sä voit aloittaa, kun me ollaan äijän kotikaukalossa. No niin, eli yläviivat lähtee. Tommi Huhtala antaa mennä. Ui, ei mennyt ensimmäinen. Ohohoi! Kato, osuuko? Ei, kato, ei mene. Ei, nyt pitää alkaa kiri. Ui, ensimmäinen. Etelä päätyy ihmettelemään. Vasta ensimmäinen mennyt. Ui. Vielä. Oi. Kato. Hämy. Pieni hämy. Yksi. Yksi. Mitä miettii se? Ei kyllä lähtenyt nyt. Ei ihan riittänyt kyllä joo. Mulla on nyt siis, mulla on 8 kiekkoa Jake Lahdesta. Katsotaan miten käy. Vähän jännittää. No niin, tänään Rick Nassin painaa Jake Lahdesta. Mä tarvin yhden. Se on tasuri. Kato, painetaan heti tosta alkuun. Häh? Ei se ees mennyt maaliin. Oi! Ja sieltä toinen ottaa hanskalla! Katsotaan, ettei vaan koituisi nyt toi tuulettelu kohtalo. Sieltä, otetaan toi oikea ala. Oikea ala. Mulla on vielä 4 jäljellä. Onneksi olkoon. Meinasin jättää häviäinen roikku. Se on siinä. Hattu temppu, puhdas hattu temppu. Sulla on nyt vähän etumatka. No, mitä fiiliksi? Ei, matka on pitkä. Matka on pitkä, mutta tota, sanotaanko näin, että aika hyvin. Hyvä startin otin kyllä tää. Otin kyllä. Tai sitten mä otin huono. No niin, se on niinku ensimmäinen niinku koitos takana ja 1-0. Hei, mutta venä ajan hetki, mun on pakko käydä nopea tossa. Miksi lämmittää käsiä? Vai mitä se teki? Mä sain tosta kato Maunulat vähän freshimpää kypärää kato, kun mulla oli omastasi joku vika oli, niin toivotaan. Eiks tää ihan hyvän näkönen? Joo, mut mulla ei ole ikinä ollut noin puhtaan näköinen. Se on laittanut sulle niinku uuden. Saaks mä nyt uuden kypärän ton jälkeen? Ei tietenkään saa. Okay. Totta kai, hei, meitsi saa. Totta kai. On kyllä kiaro äijä. Joo, mut jos sais nähnyt mitä mä tuo kopis tein, niin meitsihän tosissaan niinku Virtasen munareihin suikutin jotain niinku. Ice poweria. Mä en muista mitä se oli, mut jotain se oli. Ja sit mä itse asiassa mä pesin sunkin pyykkejä. Et siinä mielessä se oli kyllä aika perseestä. Et sen takia mun on niinku pakko voittaa sitä. Okay. Mulla ei kauhean paha mieli kun mä lähden täältä tänne. No joo. Mä koitan petrata ainakin tohon edelliseen. Loistava. Homman nimi on seuraava. Ammutaan siis 8 kiekkoa maaliin ja se pitää mennä maaliin ilmassa. Se kumpi saa ilmassa enemmän 8 kiekosta sisään, niin on voittaja. No niin, siitä sitten mennään. Otetaan ensimmäinen. Ui, se vähän hipos. Pieni ihan draw. Pieni draw. Kyllä. Oi! Yksi. Ei ilmassa. Hipas maa. Kokeillaan tämmösen. Monta mä... 1/4. Eikö onks mä vetänyt 3 vai 4? 1/4. Älä koita huijata. Katsotaan okay, videolla. Mä oon vetänyt 4. Jos mä saan nähdä, jos mä saan kuulla, että mä oon vetänyt vasta 3, niin... Et saa kuulla. Katsotaan. Kuudes. 7. Sit lähtee viimeinen. Ei auttanut. Ei auta. Ei, äsken äijä paino yhden sisään, nyt ei meitsi paino yhden sisään. No niin, nyt on mun paikka kuitata sit tää homma. Lyödään vetoa. Huhtala saa ehkä 2. Se ehkä yhden voittaa ja mä uskon, että tekee enempää. Kattokaa nyt. Katsotaan mitä käy. Eka aika oikee yläpesä, kun mä en saanut tosta läheltäni. Ooooooh! Tää on varma keskelle nyt. Ei, tylsä keskelle! Ooooooh! Hyvä oli. No nyt sattuu, äsken oltiin liian lähellä. Se on vähän liikinäköinen.
Kyllä, kisa tiukkenee. 1-1. Kumpi pääsee lähemmäs keskiympyrää? Kolme yritystä vuorotelle ammutaan. Huhtala aloitassa. Nyt menee aika. Se näytti eka paikka liian kovalta. Katsotaan he. Mä ammun vielä rystyt. Mä annan sulle vähän tasotusta. No näköjään. Siis se jäi kyllä vähän tuohon. Miten se jäikin tolle? Niin, kato, nyt tulee märkä lompakko. Oi! Se vaan jatko ja jatko. Niin jatko, siis se oli siinä ja siinä, että olisi jäänyt tuo. Tällä hetkellä saat voitolla. Äänäkö rystyllä vielä? En mä rysty. Mä ehkä vika voin antaa, jos katsotaan. Heitetään tosta tommonen pieni. Osuuko meikäläisen kiekko? Ui vittu, liian kauas. Mä jätän suojakiven tohon eteen. Okei. No ei todella. Se olis kyllä hyvä, kato. Anna vähän vauhtia omalle. Elikkä siis... Se on aika hyvä. Tällä hetkellä siis... Se on ehkä toimikaan tosi niinku punaisella, se on ehkä sun. Joo. Se on sit viimeinen, eli katsotaan tällä hetkellä siis niinku... Huhtalan kiinni voitos, mutta jos meitsi antaa ihan pienen tohon katon, niin se tippuu tohon niin nätisti. Kato. Ei, se on auttamatta kova. Ei jumala. Sä sait sen toiseen päähän. Se siellä levii, siis se oli liian kova. Siis se näytti aluksi hyvältä. Siis toi oli paras yritys siihen sun niinku lämäriin toisesta päästä. Niin siis tämähän se sun voittokiekko on. Kato, kun mä eka ajattelin, että se on tää kauempi. Mut tämähän se on. Paljon tilanne. Taitaa olla mulle 2-1. Niin, no siis äijä käänsi tän niinku itelleen, mut meillä on vielä viimeinen. Rangaistuslaukauskilpailu. Viimeksi Helke kehu mun käsiin jäädä, niin mä luotan kato, että nää mun pehmeät lapaset laittaa äijän pienen. Mä sanon viimeksikin hei niinku ihan oikeesti kurvoi milloin vaan tiiä, että soittaa mulle. Tuu ampuu tiiä, että silleen, että aina kun tulee voittolaukaus kilpailu, tiiä, että sä SK-t vastaan. Jokerikortti. Niin, sieltä yhtäkkiä sieltä tulee jakelahes, näyttää narripaidan päälle ja astuu keihin. No niin, katsotaan minkälaiset kädet sieltä löytyy. No niin, katsotaan. Sulla on kaikki paineet. Mulla ei ole mitään paineet. Sä oot mua voimakkaampi, parempi. Näytä meille. Ai. Ei vitsi, mun menee oikeesti tunteisiin, jos mä nyt teen. Noni Doki, näytä meille joku sun kikka, mitä sä oot ikin näyttänyt Suomen kansalle. Joku, mitä sä oot ikin muuten koittis. Okei, tätä mä en tekisi ikinä pelissä. Sen takia se meneekin maaliin. Ai. Ai! Se ei ollut muuten kaukana! Ei se ollut kaukana, mutta ei tota sun pitäisi koittaa joskus. Mutta ei tiedä mitä Tommi. Kato. Se on kato homma niin sä kato, kun Jake Lahdesta vastaan sä pelaat, niin mä oon kattaa oman kiekon. Oman logolla. Tiedätkö sä mikä olisi kaikkein pahinta? No. Sä et tekis maali. Lähtee rauhallisesti liikkeelle. Ottaa spinno raman siihen päälle. Jähän sellainen ruutumainen liike, ei mitään hätää. Hienoo! Okei, mun olisi pitänyt ottaa enemmän vauhtia. Mä lähdin tuohon rudimaiseen tommoseen... Ylimielisen hitaalla vauhdilla. Oli. Tää on omissa käsissä tää hommanen. Nyt maali ja se on siinä. Se on siinä. Nyt hei! Kuolleis noussu Hasekki, ota kiinni! Nyt mä otan kiekon hätiin. Jos teen, niin muista se, että sit sä oot kusessa. Niin. Koska sit mä, lopussa niin. mä tuun aina lopussa. Se loska, mikä satanut niskasta se. Ei mee! Millä miten järjellä? Mä annan sulle sauman vielä. Oi vitsi! Ei mitään paineita, mutta pakko tehdä. Perkele! Kiitos Tommi Huhtala. Kiitos. Ai vitsi, siis niinku meidän päättyi siis 4-1 tää. Joo, mä annan sulle vähän siimaa sinä. Oi, mutta mulla on kyllä pakko sanoa, että kyllä, se niinku, kyllä sä oot niinku Virtasta niinku sukkelampi täällä jäällä. Et niinku Virtaselle nyt vaan terveisiä tosi paljon, että sulle ei riitä, veli. Me löydettiin Tommi Huhtonen. No, ei vaan vitsi. Ei mitään, hei. Me nähdään seuraavassa videossa. Täällä on omalla kiekolla vielä sisään. Uskallatko mennä katsomaan somea?